Ben Tychkovits erittäin hyvää ja on harmaata syksystä huomenta. Tää heti alkuun, että mikä on päivän meno? No tästä menen eduskuntaan, sitten käyn välillä parturissa ja sitten illalla on menossa puhumaan yhteen tilaisuuteen. Maanantai-päivä, niin pukeutuminen on rentoa, villapaita linjalla. Ei antaa jäpittää niin kovaa. Kuka on rakkain poliittinen vastustajasi? Mauri Pekkarinen, että hänen kanssaan on käyty lukuisat väittelyt. Ja sääli, että hän on nyt hiljentänyt itsensä sinne varapuhemieheksi. Jos joutuisit valitsemaan jonkun muun puolueen kokoomuksen, niin minkä kehittäisit? No mä voisin ottaa vaikka RKP:n, kun siellä on jo ennestäänkin paljon kokoomuslaisia. Tuliko Ruotsi tarpeeksi hyvin? No en tiedä, sujuuko tarpeeksi hyvin, mutta RKP:hän on puolue, missä on demareita ja kepulaisia ja kokoomuslaisia. Niin kyllä mä varmaan sopisin joukkoon. Kuinka pidät huolta mielenterveydestäsi? No hyvin huonosti tahtoo tää politiikka olla aika lailla sekä työ että harrastus, mutta mukavinta viime aikoina ollut se, että mulla on noin 3-vuotias lapsenlapsi ja mukava pikkumies sen kanssa kyllä mielilevää. Minkä prosateoksen luit viimeksi? Toi teki Olavi Paavolaisesta hyvin perusteellisen elämänkerran toi Rajala. Ja hän oli kyllä ilmiömäinen tyyppi kaikista päätellen. Oli pitkä, komea mies, naisseikkailujakin riitti. Mikä on poliittinen voima ja ensi? Naaras leijona voisi olla aika vahva, kun sanotaan, että joku puolustaa pentujen kuin naaras leijona. Vieläkö päästä Strindbergin kahvin kantapöydässä? Kesäisin. On tosi kiva istua Helsingissä eri terasseilla. Se on väärä mielikuva, että mä olisin yhden terassin mies, mutta Strindberg on ehkä semmoinen vanhin kantapaikka tässä mielessä. Kuinka kova oli kähmintää 70-luvun nuorisopolitiikassa oikeasti? Joo, 70-luvun nuorisopolitiikasta ja ennen kaikkea teiniliitosta käytettiin semmoista ilmaisua, että se oli niin rajua, että siellä käytettiin kaikkia keinoja, myös laillisia. Vieläkin juristin hommat ilmoissa, jos vaikka nähdessä. Ei. Mistä kumpuaa sosiaalilaihkuudessa? Se on varmaan ihan jostain luonteesta. En ole, toisin kuin moni muu, ollut alun perin ujo. Kyllä mä jonkunlainen opettaja Riesa olin tosiaan pikkupoikana. Ihan on mahtavaa, että pääsit käymään täällä tänään ja toivottavasti uudet pysyvät terveenä tasossakin.